No niin, morjesta vaan taas. Ja tervetuloa uuden Belgian parhaaksi sarjan pariin. Mä en omista vielä Belgian paita, joten mulla niinku sitä on päällä vaan tämmönen Manun paita, mutta mä varmaan pistän senkin tilauksen tässä jossain vaiheessa. Mut kuitenkin, tää on niinku idealtaan varsin samantyyppinen kuin Italia parhaaksikin, jos niinku sitä seuraatte. Jos ette seuraa, niin sit mä voin selittää niinku teillekin, että niinku mistä tässä sarjassa on kyse. Eli nimensä mukaan tässä on niinku idea saada niinku Belgian paras tiimi aikoinaan. Ja meidän alkutiimi on tällainen. Eli tässä on muutama Belgian SPC-kortti, kuten Hazardia, Dembele sekä Chadlia, ja sitten muut on hopeita. Ja sitten niin kuin joka jakso mä aina kerron teille tavallaan niin kuin annan eri vaihtoehtoja päivityksiin, että tyyli vaikka tähän vaikka Courtois, se on tuo esimerkki vaan, ja sitten niin kuin kommentoin kaikki tuonne alas, ja te tykkäät sitä, mikä tahotte, että mä niin kuin ostan ensi jaksoon, ja aina tykätyin kommentti, niin mä ostan sen sitten seuraavaan jaksoon. Ja mun Italian parasni tiimi näyttää tällä hetkellä, kun mä niin kuin kuvaan tätä, se näyttää tällaiselta, kunhan mä vaan niin kuin löydän sen täältä, se on tässä. Niin se on nyt tällä hetkellä tän näköinen. Tää on jo aika hyvä tiimi siinä. Sitä niinku koko ajan parannet totta kai. Belgiassa on sero tavallaan, että siinä ei ole yhtään legendoja, mikä on vähän harmi tavallaan. Mutta moni silti halusi Belgiaa. Ja mä tuon tekemään näitä parhaaksi sarjoja niinku monista maista niinku päällekkäin. Tai siis niinku, niitä tulisi niinku monta eri niinku maata kuin samaan aikaan. Et ne ei vaikuta tavallaan toisiinsa millään tavalla. Koska ne ei vaan vaikuta. Mut siis tää niinku Belgian hopeapelä, että on aivan huikeita. Pakko sanoa sen verta. Ensinnäkin LB:nä on toi... Toi Jordan Lukaku, tää on Romelun veli, tää on ihan huikea, täällä mä oon niinku pelannut ihan muutenkin, koska tää on vaan tyyliin ehkä, tai yksi Calcioa on parhaista LP:istä, ehkä Aleksandro on parempi, mutta niinku ihan parhaimmista tää kuitenkin on, tää on niinku pitkä 6'1 laitapakiksi, 86 peisillä aika nopea, plus tää on fyysinen, sit myöskin tää RP, tää Kavanda, 93 peisi ja hyvä fysikaalkin, hi-hi vieläpä, et tää on tosi hyvä laitapakki. Et niinku nää kaks on niinku oikeesti hyviä pelaajia, ihan niinku kultapelaajien verosia ainakin niinku. Sit on toppari tää Denier, moni varmaan tietää tämän niinku oikeassa elämässäkin, eli mä luulisin niin. Niin tää on kans aika beast, niinku 78 pace on toppariksi hyvä, plus defending physicalikin on aika jees niinku hopeetoppariksi. Eikä tääkään paha, et 83 physical, 6'4, todellinen tankki, ja pacekin on aika hyvä. Ja myöskin tää missä sitä pelas tää. Tää Legia Varsavan keskikenttä, miten tää sanotaan? Ocicha Ofoe, ehkä, en osaa sanoa. On aika hyvä tämmönen all-round statsit, että niin kun, on aika jees. Kärjessä meillä on tämmönen kuin Emboy, jos se lausutaan niin. Tähän olisi myöskin semmonen nopea kaveri, taisi olla joku 92 tai 93 pace, mä en nyt muista tarkalleen. Mutta tää oli niinku tälle all-round pelaaja, että täällä on niinku tyyliin pace ja shooting ja fysiikalla, kaikki sille ihan jees. Ei mitään älytöntä, mutta kaikki ihan jees. Sitten on superlupaus Bakkali täällä oikealla RFN tontilla. Bakkali on 96 vuonna syntynyt, mua vuoden vanhempi. Tää on tosi nopea, ihan hyvä driplaamaankin. Shooting on heikko ja physical todella heikko. Mutta tääkin voi ihan okosti toimia. En osaa sanoa, tää maalivahti, Roof, tää tai Roef, tai mitä sanotaanko, tää näyttää aika huonolta mun mielestä. Täällä ei oikeastaan mitään siellä niinku erikoista, mut pelkää totta kai on Courtoisia, mihin mä tuun aikoinaan päivittämään. Ja sit totta kai, että niinku tää SPC Hazard, tää nyt on ihan älytön pelaaja. Samoin tää Dembele, tääkin on niinku... Tosi kiva, että on niinku tässä heti alusta, että mä niinku tykkään laittaa tähän niinku ne SPC:t siitä maista, tai niistä maista, mitä mä omistan, ja loput sitten hopeita, niinku tässäkin on tapahtunut. Tää Chadli CM:nä ei ehkä ihan paras, ja tää formation ei ole ehkä lopullinen, mutta ehkä mä kyllä dikkaan tästä formationista niin paljon, että ehkä mä tuun pitämään tän ainakin alkoon ja katsomaan sitten, että miten tää tulee toimimaan. Ja toi, me voitais vähän tsekkailla nyt tässä välissä, että mitä niinku päivityksiä tähän jatkossa voisi tulla. Et mitä kaikkea Belgialta löytyy, et niinku tässä vaiheessa. Ja nämä parhaat on sellaisia, että ne niinku jatkuu tavallaan koko vuoden, mutta ne saattaa olla niinku tauko, että kun mä sanon niinku Belgiankin parhaaksi siinä, niinku mitä se tällä hetkellä on, niin sit mä niinku odotan niin kauan, kunnes tulee uusi specialkortti Belgiasta, mikä parantaisi sitä tiimiä entisestään. Et siihen menee totta kai aikaa, mutta kun mä oon siinä pisteessä, niin kun mä oon kaikki parhaat belgialaiset, sit mä tulen odotan vaikkapa totseihin, sit kun tulee totsia belgialaisia uusia, sit mä niinku teen lisää tätä sarjaa, ostan niitä, ja näin poispäin. Ja sama on Italiassa ja niistä maissa, mistä mä tunkaan aloittaa. Että mä varmaan otan jossain vaiheessa myöskin Ranskan, ehkä tyylin Portugalin. Näitä vaihtoehtoja on tosi paljon, mä en tiedä vielä. Ja ehkä myöskin jotain seurajoukkoita, mutta mun mielestä maajoukkoit on tähän sarjaan ehkä jollain tavalla niinku toimivampia. Että siellä on enemmän valikoimaa yleisesti. Mutta kuitenkin lähdetään nyt tsekkaan eka vaikkapa näitä Belgian maalivahteja, jos tuleekin eka päivitys niinku vaihtoehto. Ja se ei ole vielä Courtoisia, vaan se on... Kukas näistä on toisteksi paras vaihtoehto, että tyylin, onks tää Castells, Mignolet, Chile, mä vähän vertailen tässä näitä statseja. Mä en hirveesti ehtinyt perehtyä näihin valmiiksi. Eli tämä on 6'6, okei, pitkä äijä, tosi huono handling kylläkin. Mignolet, 6'4, ja täällä on parempi handlingkin. Näyttäisi olevan Mignolet mun mielestä näistä paras, ainakin näin alkuun. Courtois totta kai on niinku paljon parempi, mutta se tulee vasta joskus myöhemmin.
myöhemmin kuvioihin, että siihen, niin kuin siihen päivittyminen suoraan olisi vähän liikaa mun mielestä. Mites tää siellä 6'2", joo, ei. Niin ja Proto vielä, kuin pitkä tää oli 6'1", joo, ei. Eli maalivahtaja, niin kuin ensi jakso on päivitysvaihtoehto, mä annan Mingiolle, ja mä kommentoin senkin tonne alas, mutta tästä oli vielä paljon muita vaihtoehtoja, joten kuunnelkaa ja katsokaa tää vielä mielellä loppuun, niin ymmärrätte paremmin. Paremmin sitten, sit mennään RP:ihin. Täällä ei oikein kaiketi niinku Kavanda-päivitystä oo, että täällähän on tää Meunier, mutta onks tää taas parempi kuin Kavanda, en tiedä. Tää häviää Paceissa niinku 17 kaiketi, nopeasti laskettuna ainakin. Toki tän shooting on aika jees, et niinku tää on vähän hyvä kaikessa. Täällä on high high, mikä on plussa, toki myöskin Kavandalla olisi sama high high. Mut se, että tää on 6'3", eli tää on tosi pitkä laitapakki. Mä en oo täällä itse pelannut, mutta tää on tosi, näyttää niinku fyysiseltä kaverilta. Jos tais toppari taas niinku varmaan törkeen hyvä. Mutta RP:nä en osaa sanoa, tää on ehkä päivitys Kavandaan, ehkä ei, mutta ainakaan nyt heti se ei tule vaihtoehdoksi, koska Kavanda on niin hyvä, että mä haluaisin niin ainakin vähän aikaa ensin pelata. Sit topparita, näitä on paljon belgialaisia. Et täältä löytyy Kvertongen ja Kompania, Vermaelen, Kabasele, joka varmaan ensi jakso on muuten päivitysvaihtoehto, niin sit on, oliks tää vielä, onhan tää niinku Alderweireld-tyyli, se ei oo tullut, no se on tossa. Tää Van Damme, tää tuskin kyllä päätyy koskaan tähän, vaikka tää onkin, täällä on hyviä juttuja, että tää on niinku tosi physical, 89 physical peräti, mut siltikin, hai, tää ei ehkä ihan niin kauheasti nappaa, mut ensi jakson päivitysvaihtoehto on myöskin tää Kabasele, eli tää tulisi se meidän vasemman topparin tilalle, et niinku sit ois, jos te valitsette Kabaselen, niin sit ois Kabasele sekä se Denier kaksiko niinku seuraavaan jaksoon sitten. Kabasele on aika jees, niinku loistava pace ja physical, defending ei ihan paras, mutta ei myöskään heikko, low high, eli pysyy, ainakin pitäisi pysyä alhaalla, et. Ja niinku tulevaisuuden varalta täällä on niinku tosi paljon vaihtoehtoja, mistä niinku lähtee parantamaan entisestään, mut niiden aika ei oo vielä. Sitten LB:t. Mites Belgialla on näitä vasempia pakkeja? Niin paita unohtu muuten sanoa, että tässä ekas jaksossa ei tullakaan gameplaytä, vaan sitten niinku ensi jaksoon tulee. Mut nää ekat jaksot täällä niinku tavallaan tälleen tutustuttamista niin sanotusti. Et täällä on pelkästään nyt tää Pocock Noli. Eli tää on huonompi kuin luka kummasti ihan selkeästi, eli tää ei oo vaihtoehtona, ainakaan nyt, ei, mä en vaan näe, jos mitään järkeä. Mutta sitten CDM, mitäs täältä, tää on ottakaa Maruan Fellainia, Nainkolania, Witzelia. Fellaini voisi olla yksi vaihtoehto niinku CM:ksi. Tää on silleen niin huono, että mä haluaisin niinku tarjota teille. Tempelestä meillä oli SPC-kortti jo valmiiksi. Witzel on ihan kiva, mutta se on vasta niinku tulevaisuus, että niinku, tässä menee nyt ekana edelle Fellaini, jolla on 90 physical. Toi physical on vaan hyvä. Fellaini on tänä vuonna muista aika jees. Kaikki sitä tykkää, mutta mun mielestä toi niinku sen hiustyyli yhdistettynä pituuteen ja voimakkuuteen, se tekee siitä aika OP:n äijän. Varsinkin katalistina, se tuo sille pacea ja passingia, just niitä mihin Fellaini tarvii uppia. Ja tästä myöskin on tää Ultimate Scream-kortti, mikä tulee kuvioihin ehkä vähän myöhemmin, mutta ei vielä ainakaan. Et täällä Belgialla on hyviä CDM:iä kautta CM:iä. Katsotaan nyt vielä CM, vaikka tää valikoima on käytännössä sama. No tänne tuli, ai tästä on informikin. No tää ei näytä ollenkaan pahalta. Medium high, 6'2". Huonoin 70 pace, et muuten oikein hyvä. Toi pacekään ei oo paha ollenkaan CM:ksi. Täytyy miettiä tätäkin jossain vaiheessa, mutta kuitenkin niin kun, nyt vaihtoehto tähän mennessä on Fellaini, Kabasele ja Mingioleet. Ja niitä tulee vielä lisääkin, mutta sit niin kun päästään vaan ylöspäin noita pelipaikkoja. Mutta tää inform, Den Donker, en mä tiedä sanotaanko se niin, mutta kuitenkin, tajuste pointin. Niin se näyttää oikeastaan aika hyvältä CM, että ei ihan niin hyvältä kuin Nainkolan, mutta silti varsin pelutettavalta. Että kyllähän tää, miten se vertautuu Witzeliin, on tää parempi, tai no joo, vähän riippuu mistä dikkaa. Että Witzelillä on dribbling paljon enemmän, mutta tää on tämän puolustavimpi vaihtoehto. Tää oli 6'1", medium, 3+4, ja tää on, okei, 4+2, skillit on huonot, mutta en mä tiedä onko se mikään iso juttu niinku mun pelityylin ottaen huomioon, että mähän en tosissaan paljonkaan skillaile. Sitten Camit, mites täältä? Täällä on Hazardin veljee, sitten on Vanaken, ja tää ei näytä, että kumpikaan näistä mitenkään houkutteleva. Penttikä lukako muokattuna Camiksi, ja onko se sitten siinä? No tottakai niinku Batshuayta näitä, mut niin, no näitä nyt. Niin aivan, miten muuta unohti Kevin De Bruyne silleen, onko se siinä? Belgian paras Cami unohtui täysin, okei. Niin Kevin De Bruyne, huikea pelaaja, tosi huikea pelaaja, totta kai, tulee tähän sarjaan joskus, mutta ei vielä moneen jaksoon, sen voin sanoa, että se on kuitenkin niin kallis ostos, mulla on totta kai siihen varaa nytkin, eihän tää joku 200, 150 tonnia, okei, tää on laskenut, mutta siltikin niin kun, en kyllä vähän aikaan tuu ostamaan, se on vaan kylmä fakta, että toi, niin sitten on totta kai Infor Kevin De Bruyne, mutta mä en tiedä, onko tää millään tavalla vörtti, että kun katsoo, että tää on ihan järkyttävän kallis,
niin kuin yli 700 tonnia, normikortti 150 tonnia, ja mites nää statsit? Täällä on niinku plus 1 pace, plus 2 shooting, 1 passing, 2 physical ja 2 dribbling. Onko se sen arvosta niinku maksaa yli 500 tonnia enemmän? Mun mielestä ei todellakaan, ei mitään järkeä mun mielestä. Mutta normi Kevini ainakin, se on kyllä aika kivan näköinen. Ja sit jos Kevinistä olisi kuin Sif, niin sitä voin harkita, mutta toi eka inform, se ei ehkä, en tiedä. RF-iä, mites täältä? Niin Belgialla oli vaan tää Pride. Että toi niinku oikeissa laitaan mä oon miettinyt niinku, että mitä mä teen, kun siellä on toi bakkali, ja tää Pride näyttää suorastaan on aika huonolta. Että täällä ei oikeastaan mitään, mitä mä haluaisin niinku laiturilta, niin ehkä mä, sit kun tulee päivityksen aika, niin mä varmaan tuun laittamaan 6 kemillä jonkun kultaisen LV:n. Meinaan näitähän löytyy, että täältä löytyy niinku Musondaa, Carrascoa, sitten löytyy tota, no Lestien, tää nyt ei mikään erityinen, mut sillä löytyy totta kai Mertensiä, Hazardia, Hazard nyt on valmiiksi jo, mut siis kuitenkin sellainenkin löytyis jos olisi tarvetta. Itse asiassa, laitetaan nyt tähän tää vaihtoehdoksi Musonda, että tää niinku RFn spotille, 6 kemillä tai 7 vaikka asia, mitä se saakaan siinä, kuitenkin niinku sille paikalle, että Musonda on yksi äänestysvaihtoehto. Tässä ajassa on pari spesiaalijuttua, eli noi skillit ja weak footi. Molemmat 5 tähden, aina jolloin tää sama kompo on Neymar. Et siinä mielessä aika hullua, plus tää on 96, tosi nuori lupaus, vaikka se nyt niinku pelissä autakaan, mut niinku, näin niinku, sanoinpahan vaan. 6-5 shooting on tosi ehkä, mutta tää on nopea tälle ihan hyvä. Että tää on ensi päivitys, jos vaan valitsette tämän niin äänestä tätä voittoon tavallaan. Carrasco on myöskin hyvä. Joo, ja Mertens samoin. Et mä en tiedä kumpi muuten parempi, Carrasco vai Mertens niinku statseilta. Jos vaan tulisi joskus ne molemmat samalle sivulle, vois verratakin. Tos, no niin, no nyt on. Niin toi. Mertens vie paceissa, dribblingissä, shooting sama. Joo, kyllä niinku Mertens statseissa vie aavistuksen. 4+4 high low. Ja tällä oli 4+4 high medium, okei. Okay. Aika tiukka, mutta silleen kyllä Mertens vie. Mutta sitten tämä Inform Carrasco, tämä näyttää kyllä siistiltä. Että tämä joskus vaikka RFX, tai jos tästä tulisi niinku Sif-kortti RF:nä, se olisi niinku niin hyvin menisi tähän, ettei mitään rajaa. Että toi, siinä vähän mietteitä, ja sitten hyökkäjät. Näitä on kans useampi hyvä vaihtoehto, joista yksi on itse asiassa Mertens. Että Mertens hän on saanut niinku parinoita Inform-kortteja strikerina, sitten on Batshuayta, Lukakua, näitä on tyyliin normi-Lukakua, Informia, Screamia, mitä ikinä. Lukakusta on paljon spesiaalikortteja, Pentekestä on myöskin pari Informia, se Sif näyttää aika törkeä hyvältä, se on 86. Batshuayn normikorttikaan ei ole ollenkaan paha mun mielestä. Se voisi olla muuten, ei sittenkään, Origi on se vaihtoehto. Eli jo Origi, 85 pace, 3+4, high medium, 6'1". Ihan hyvä fysikaala, tää on niinku ihan hyvä vähän kaikessa, näyttää aika jees hyökkäitä itse asiassa. En oo itse täällä oikein pelannut tänä vuonna, koska en oo nähnyt mitään pointtia oikein. Mutta ei mitenkään pahimmasta päästä. Inform Vossen, en tiedä, on kiva shooting, mut high, eikä oikein mitään hyvää. Mut toi Origi on ensi jakso on äänestysvaihtoehto. Eli tällä hetkellä meillä on niinku koossa Mignolet, Kabasele, Fellaini, Musonda ja sitten oli tää Origi. Eli siinä on 5 vaihtoehtoa, joista pääsitte äänestämään yhden ensi jaksoon. Eli mä kommentoin ne kaikki tonne alas, niin kuin mä tuossa aiemmin sanoinkin. Ja tykätyin pelaaja, se sitten päätyy ensi jaksoon ostettavaksi. Mä vaan varmistin, että se oli Musonda, kyllä vain. Joo, Belgia on aika mielenkiintoinen joukkue. Ainoa huono juttu tosiaan on se, että ei ole legendoja. Että tää voi niinku rajattuun pisteeseen asti vaan päivittää. Mutta on tässä niinku vielä homma, että kyllä tääkin niinku kohtuupitikä sarjaksi varmaan muodostuu. Että niinku paljon informia jo nytten, paljon korkeudet pelaajia ja kaikkea tällaista. Että unelmatiimi tällä hetkellä olisi varmaan tässä niinku maalin totta kai Courtois. Laitapakkeihin mä välttämättä edes koskis, mutta sitten topparit Kompany, Alderweireld, CM:t, Dembele. Mutta sitten Chartley, mä ehkä pudottaisin tän jopa pois. Joo, että niinku Dembele, Kevin De Bruyne ja toi Nainggolan, se olisi ihan huikea keskikenttä. Ja sitten hyökkäys Hazard, RFX ehkä toi Inform toi Carrasco. Carrasco, oliko se Carrasco vai Carrasco? Carrasco, en ole varma, kuitenkin se Informina ja sitten kärkeen Sif Mertens, mitä mä en muuten näyttänyt tässä, ainakin mun mielestä jäi niinku jäi näyttämättä. Myöskin Steam of the Group State Mertens on aika hullu. Se on LV, kun taas tää Sif Mertens on strikeri. Ja tän statsit, nää on jotain niin spesiaalia mun mielestä. Niinku kattokaa nytte. 93 pace, 90 shooting, 90 dribbling, 88 passing. Et niinku, miten tästä tuli näin hullu kortti tässä vai FIFAa? Mä en vaan ymmärrä. Toi pace, shooting, dribbling, passing combo. Ai että taas niinku hyvä Cammy, ST, CF, laituri.
Varmaan CM-näkin toimisi tyyliin. Ja mitä täällä on hintaa? 500 tonni näyttää suunnilleen olevan. Ei edes mikään mahdottomuus, mulla olisi niinku tähän varaa noillakin kohdissa, mitä mulla tuolla nyt tällä hetkellä on. Tuolla vasemmassa yläkulmassa. Vois jopa, emme kyllä testaa tätä vielä, vaan varmaan tässä sarjassa jossain vaiheessa. Pakkohan tätä on testata, että niinku on tää kyllä niin pistintä näyttää. Ja kelatkaa, jos merkitsisi tuli niinku upgrade siitä normikortista vaikka 85, niin silloin tää 85 nousee 86, tää nousee 87 ja tää nousee 88. Ja tää niinku saat sit vaan boostais enemmän. Niinku wow. Meidän Mertens on ollut ihan huikeassa vireessä tällä kaudella Napolissa. Et siitä voi hyvinkin tulla upgrade. Mut se, että tuleeks niinku 84 vai 85, en tiedä. Tai 86 niinku periaatteessa mahdollista, mut mä en ihan niin korkeaseen uppiin kuitenkaan uskois. Mähän tän ekan informin päkkäsinkin tämän. Ja tää kemis oli jopa 300 tonnia. Mitä tää nyt myy? Tää myy enemmän vielä. Mä ajattelin, että mä sain silloin niinku siitä paljon. Mutta tää on vielä, tossa on 360 tonni, hetkonen. Ja nää loput oli yli 400 tonnia. Tästä voisi ehkä tehdä jopa voittoa, mutta sitten taas, en mä tiedä, en mä sitä kuitenkaan osta. Vähän ehkä turhan riskiostos niin kuin mun makuun. Mutta siis tiimi näyttää jo tällä hetkellä hyvältä, ja ensi jaksossa päästään tähän tällä niin kuin peleihin. Noi player instructionit mä voisin vielä näyttää tähän taktiikkaan, ja noi custom taktiikit, eli laita paketti stay back while checking, kuten aina. Tempele stay back while checking, koska on tuossa niin kuin keskellä, ja nää balance vaihtoehdot, mutta sitten nää stay central, getting behind, press backline, sama hazardille, ja toi... Tää äijä, tää M-boy, seisot getting behindia, mut muuten tismalleen samat, että joo, siinä on niinku player instructions tähän tiimeen, tähän formationiin, ja sitten vielä toi custom taktikit. Eli aika perus silleen, mut pieniä muutoksia, niin ensinnäkin speedi mä nostan 60. Nämä mä pidän näin paitsi, että täältä free form, ja sit täältä tää pressure 4-5, samoin aggression, ja täältä totta kai cover. Et näillä mennään ekoihin peleihin, paitsi tässä tulee joku päivitys vielä niinku ensi jaksoon, et ei siinä. Tähän varmaan on aika päättää tää video, muistakaa äänestää niin kuin teidän omaa suosikkia. Ja vielä kerran vaihtoehdot, eli joko Mignolet, Kabasele, Fellaini, Musonda, tai sitten tämä Orici. Joo, siinä on vaihtoehdot, huhhuh, mä kommentoin kaikki alas, muistakaa äänestää. Se on oikeesti niin tärkeetä, että sarja etenee, mä samoin paljon ääniä, se on vaan niinkun... Että niinku tavallaan toive toteutuu niinku enemmistön. Että tässä pelataan lähinnä enemmistön äänillä. Jos pidit tästä videosta, niin hitta ihmeessä tykkäysnappia, pistä kanava tilaukseen, niin sä et koskaan myös uusimpia latauksia. Käy seurassa mun Instagramissa ja Twitterissä, linkit löytyy tuolta alhaalta. Mut video on, se on moro.